No niin, me olemme jälleen kerran palanneet. Elokuvan entiset Pertit, tulevat Kaman Pertit ja nykyiset Pasas... No niin, morjesta vaan. Me olemme jälleen kerran palanneet. Elokuvan entiset Pertit, tulevat ekspertit ja nykyiset elokuvan Pasaspertit. Meillä onkin tällä kertaa katsoja Miikalta tämmönen lahjoituspaketti juman kautta. Me palasimme Texasin verilöylyssä sitten ihan kotimaan kamaralle ja otimme käsittelyyn tämänlaisen DVDn siinä sitten. Ja tässä on oikein saatekirja ja luetaan se nyt tässä ihan alkuun sitten. Tässä lukee, että hyvät elokuvan ekspertit, tulevat lamperit, tämänhetkiset Pasaspertit. Siitä mä otin tämän Pasaspertin. Ja nykyiset todellakin elokuvan ekspertit. Kiitos laadukkaista arvosteluistanne ja retrospektiiveistänne. Kiitos teidän, olen löytänyt Sam Peckin pahin filmit ja nauttinut niistä suuresti. On ilo ollut kuunnella syväluotavia analyysejä ja keskusteluja jopa tai erityisesti sellaisista elokuvista, joita en tunne. Niin se on herättänyt kiinnostusta. Suurin suosikki videosta on Kihimaiset poliisit jakso. Ihan jo siitä syystä, että se on eräs suosikkisarjojen. Siitä sain aatoksen, että haluan antaa teille taas tulevan projektin painajainen ja merkitty. Vilho on tästä sarjasta puhunut, niin haluaisin kuulla teidän höpöttelyä siitä ja merkityt TV-elokuvasta. Antoisia leffa- ja sarjahetkiä myös tulevaisuuteen toivottaa Miika. Kiitos. PS Jerelle, mies jolla on Mana paita ja Tampereen yliopistoteatteripaita, ei voi olla täysin paha. Päinvastoin, hän on hieno mies. Isot kiitokset, isot kiitokset. Kyllä. Yes. No niin, joo, ei mitään, hei, aletaan hommiin sitten. Eli me aloitimme tämän katselmuksen sitten tällä merkitty TV-elokuvalla, koska haluttiin edetä tällainen kronologisesti. Se on 84 vuodelta sitten tämä merkitty. Kyllä. Ja tekijänähän sitten tosiaan on tämä Ismo Sajakorpi. Ismo Sajakorpi. Käsikirjoitus ja ohjaus on sitten. Ja tässähän oli Satu Silvo pääosissa ja sitten myös Eero Melasniemi sitten. Ja eikös Eero Melasniemi sitten on tässä painajaisessa? Myös painajaisessa. Myöskin pääosissa. Joo, kyllä. Eli tää oli 46 minuutin televisioelokuva ja tosiaan MTV3 tuottama. Joo. Ja ilmeisesti näytetty siinä sitten jossain iltahämärissä sitten. Mä en ole ikinä nähnyt tätä kyllä, enkä oikeastaan kuullutkaan tästä. Itse en ole nähnyt aikaisemmin, mutta on kyllä tuttu. Siis Ismo Sajakorpihan on tosiaan pitkän linjan viihdeammattilainen Suomessa. Hän on tosiaan Kivikasvot-ryhmän yksi perustajajäsenistä ja teille sillä kotona ja ehkä Vilhollekin tiedoksi Kivikasvothan oli tosiaan 60-luvulta alkaen, en muista ketä kaikkia siinä oli, mutta Sajakorven lisäksi muun muassa Freddy oli siinä yksi jäsenistä. Freddy Krueger. Ei sentään. mutta tosiaan niin, Kivikasvot oli tämmöinen viihde tosiaan porukka, jotka esiintyvät sekä niin kuin livenä että myös tekivät TV-viihdettä. Ihan tosiaan sketsi, laulu, kaikkia tämmöisiä. Oliko niillä joku semmoinen ohjelma? Kivikasvot Show. Kivikasvot Show, joo. Ja tosiaan Ismo Sajakorpihan sitten lähti jossakin vaiheessa vähän enemmän sukeltamaan tänne niin kuin elokuvan ja muun vastaavan teoreettiseen maailmaan. Ja tosiaan sieltä sitten myöhemmin rupesi tulemaan tämmöisiä ihan niin kuin kauhuhenkisiä asioita, että esimerkiksi yksi tämmöinen suomalaisen TV-historian muistettava tapaus oli Kivikasvot Lepakko Linna lyhyt elokuva, noin 50-minuuttinen Hammer Dracula henkinen tosiaan tämmönen pastissi. Mutta sitten tämä merkitty tosiaan 84 vuoden tuotanto ja tämä on tosiaan semmonen tarina tästä naisesta, mikä se nimi oli, toi Irma. Irma, joka on tässä spiritismi-istunnossa sitten ja siellä jotenkin tämä medio sitten ottaa yhteyttä johonkin tuon puoleeseen ja sitten se kuolema valitsee hänet tai jotain semmoista ja taju lähtee näin. Joo, tässä oli se juttu, että Irma oli ilmeisesti valmiiksi merkitty ja sen takia tämä medio sitten vähän niin kuin varoitti porukka, että hän ei suostu jatkamaan tätä asiaa ennen kuin kaikki on antaneet luvan tälle, että teistä joku on merkitty, tämä saattaa mennä vaaralliseksi. No Irma oli tosiaan menossa naimisiin, mutta eipä me enää, koska niinku käy ilmi, että hän on ollut entinen tämmöinen prostituoitu ja sitten se sutenööri tulee sinne paikalle. Esko Nikkarin näyttelemä sutenööri. Joo, ja sitten se aviomies sitten huomaa tämän kanssa ja sitten hat on off. Ja sen jälkeen rupeaa unilääkkeet ja viina maistumaan. Niin. Tässä tulee ehkä tämän lyhyt elokuvan ehkä suurimpia tyylirikkoja. Samaan aikaan kun
Satu Silvo sitten pistää itseään kylmäksi viinapullon ja unilääkkeiden avulla, niin hän kuuntelee radiosta Kikaan huone 105. Joo. Mutta joo. Aikamoinen musavalinta itsemurhalle. Okei, en osaa selittää tätä, mutta se on hyvä biisi. No Henke lähtee sitten, että vai lähteekö? Nimittäin se viedään sairaalaan ja Eero Melasniemen esittämä lääkäri sitten toteaa, että tämä on kuollut sitten ja se viedään ruumishuoneelle, jossa Matti Pellonpää esittämä hyvin pieni rooli. Niin Kyllä. on roudaamassa tätä ruumista sinne ruumishuoneelle ja sitten huomaakin se, tai jotain toista ruumista ja sitten se onkin siellä elossa tää Irma sitten. Ja no siinä vähän kummallista tää hyppää se tarina sillä, että tää niinku sairaalan päällikkö sitten sättii tätä henkilökuntaa, että mitä helvettiä te pistätte ensinnäkin elävän naisen ruumishuoneelle ja toisekseen miksi te päästitte sen ulos täältä, että se oli vaatinut lähteä sieltä sitten. Ja Kyllä, he yrittävät sitten Irmaa lähteä jäljittelemään, että niinku mihin tämä rouva nyt sitten kippailee menemään, että pitäisi saada takaisin sairaalaan tutkittavaksi ja hän on sitten päättänyt karata tosiaan sukulaisten luokse maaseudulle. Ja näinhän se on, että rajalla kun on käyty siellä tuon puoleisen nurjemmalla puolella, niin tosiaan sieltähän on tullut sitten jotakin mukaan, koska hän on merkitty, niin häntä on seurattu. Joo, eli siinä tulee mukavaa tämmöistä tämmöistä ehkä jopa vähän tämmöistä kylmän väretä selkäpiihin nostattavaa touhua, kun se alkaa näkeä sitten näitä tämmöisiä ruumiita joka paikassa. Ihan siis tohon Carnival of Souls tapaan Hyvin vahvasti. Hyvin vahvasti. Eli jos te olette nähnyt Carnival of Souls, ja jos ette ole nähnyt, kannattaa ehdottomasti katsoa. Eli Herrick Harvey elokuva, oliko se 61, 62, 60-luvun alkupuolta? 60-luvun alkupuolta, joo. Ehkä puoliväliä saattaa olla. Mutta kuitenkin siinä on hyytävää meininkiä. Vähän samanlaista on tähän kopioitu. Mun mielestä ehkä jopa onnistuu jossain määrin. Tää on hyvin tämmönen niin kuin murnauhenkinen, vähän goottilainen kauhuelokuva silleensä, että tosiaan on iso hatunnosto valaistukselle, lavastukselle ja kuvaukselle, koska siis TV-tuotanto 80-luvun alkupuolelta, niin tämähän on kuvattu ensinnäkin videolle, eli siinä suhteessa kuva on aika karun näköinen, mutta hittoa viekö, siitä on otettu kaikki. Joo, ja tavallaan vaikka mä sanon, niin mä sanon sen hyvällä tavalla, että se on kämänen, se ei todellakaan täytä nykyajan standardia, mutta siinä on oma tunnelmaansa. Oma spesiaalitunnelmansa, sä voit kuvitella sitä silloin kun sä kattelet just killinä, no ainakin me tällainen, jotka on joskus ollut 80-luvulla, niin kattelee jostain peiton välistä sitä, että mitä siellä tapahtuu ja ihan hiukset nousee pystyyn, kun siellä on niin hyytäviä näkyjä. Se on ihan tehokkaita. Sepä joo, ja siis sitten kun se tulee tosiaan, pitää muistaa, että kun se 80-luvulla on tullut jostakin 16-tuumaisesta hyvän aika putkitelkkarista, niin ei se sille näytti. Se on ollut varmasti siihen aikaan todella vakuuttava näky. Että nyt kun sen katot tolleen 60-tuumaiselta 4K UHD-televisiolta, niin sieltä näkyy vähän tekniset rajoitteet paistaa. Vähän sen tulee, mutta tosiaan se, että kun osaa katsoa niiden ohi, niin Herran Jumala, tähän on nähty oikeasti vaivaa ja ennen kaikkea on ymmärretty, minkälaista teosta ollaan tekemässä. Kyllä. Oikein tunnelmallinen tämmönen kotimainen kauhupätkis. Kyllä tää ihan ei näitä ole ihan liikaa tehdä. No ei tosiaan ei, että 800-luvulla nämä rupesi yleistymään pikkuhiljaa ja silloinkin tosi hiljaisesti. Sanotaan näin päin, että Suomessa on tehty kauhua ihan mykkäelokuvakausista asti ja tälleen, mutta sieltä niin kuin tähän 80-luvulla asti ne on laskettavissa 2 käden sormilla. Ei ole kovin montaa niin kuin edes jollakin tavalla genreen menevää saatikka-tyylipuhdasta. No. Kyllä mä voin suositella. Tää on mielenkiintoinen, ennen kaikkea mielenkiintoinen kuriositeetti, mutta senkin takana niin on hyvin mielenkiintoinen lyhyt elokuva. On, kyllä. Ehdottomasti saa minultakin suosittelut ja kyllä mä 4 tähteä tälle annan. Joo. Et niin kuin ihan on oikeasti hyvä suoritus. Mä en anna 4 tähteä, mä annan 3 tähteä. Mä jätän 1 tähden varmuuden vuoksi. Ja sitten Saijakorpi maratoni meillä jatkuu, mutta tässä on vähän aikaa kulunut sitten viime kuvauksesta. Kuten huomaatte, tästä on kaikki Halloween koristeetkin kerätty kerään pois alta, koska niin tästä taisi tulla melkein kuukauden. Melkein kuukausi. Kaikkien tosiaan sairastumisien ja muiden vastaavien venymisien takia, niin
Tässä ollaan. Parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Parempi myöhään kuin ei milloinkaan. Ja siis tää oli todellakin sen arvon, että tää kannattaa katsoa. Nimittäin siis Painajainen vuodelta 1988 MTV-tuotanto. Ja tosiaan käsikirjoitusohjaus on Ismo Sajakorpi. Ja pääosissa on sitten meille toi Kari Melasniemi. Eero. Mä en se kun sen nimi on Kai tässä. Niin Eero Melasniemi ja sitten toi Anna-Leena Härkönen. Ja Kyllä. Olikos Missi sitten? Missi Johanna Rauniokin on siellä sitten tosiaan toisessa naispääosassa. Ja totta kai tietysti ajan TV-kuvaus, kun on kyseessä, niitä TV-tuotanto kyseessä, niin ei ole niin pientä roolia, etteikö sen olisi tehnyt joku niminäyttelijä. Eli kaikki on, ketä tässä nähdään, niin on jollakin tavalla tuttuja jostakin Suomi-filmistä ja tällä viisiin, että hei, tuossa on yhden repliikin roolissa Juha Muje, hei, mitäs hittoa, sillä on Jyrki Kovalev pari replan roolissa ja näin päin pois. Se on niinku ihan hirveä määrä tämmöisiä, jos ei nimi sano mitään, niin naama ja ääni varmasti sanoo tyylisiä hahmoja. Joo, ja siis tää oli mulle aikaisemmin jo tuttu, siis mä oon nähnyt tän ihan silloin pikkukillinä, ihan tuoreelta. En nyt vielä en ihan mene päätäni pistää siitä pantiksi, että onko mä näin jokaisen näistä jaksoista nähnyt, mutta siis mä muistan elävästi sen, että tää oli ihan sikapelottava silloin, ja siis tää oli semmonen, mistä aina puhuttiin sitten, että jumalauta, siellä tuli pelottava ohjelma tuli silloin, se oli joku semmonen Painajainen. Niin, Painajainen. Ja siis tästä on jäänyt elävästi mieleen siis tää liftari tyttö siinä, tai siis tää tyttö pyörän kanssa siinä maitolaiturilla, se öisellä tiellä ja ne tyttö siellä kaivon pohjalla ja puhelimet, joka soittaa itsekseen, alkaa soimaan, vaikka ei ole piuha seinässä. Mutta siis tää kertoo siitä, että tää justiin tää Kai Merilä, taiteilijas mies sitten, jota esittää tää Eero Melasniemi, niin se herää koomasta. Onko se vuoden ollut koomassa? Se sitten? ei ollut ihan vuotta, mutta niin, pitkän aikaa kuitenkin. Ja tosiaan herää koomasta ja ei muista yhtään mitään. On niin kuin kaikki mahdolliset amneesiaoireet ja muuta vastaavaa. Ja tämä käydään heti alussa läpi tosiaan, että oireisiin kuuluu jäädä, mutta myös sitten tämä, että ei muista yhtikäs mitään ja sen jälkeen ruvetaan niin kuin taskusta löytyvän ajokortin perusteella seurailemaan leivänmurusia taaksepäin, että kuka sitä oikein ollaan ja mitä on tapahtunut ja missä minä ylipäätään niin kuin asun ja elän ja kuka minä olen ja näin päin pois. Ja sitten tosiaan kun hän seurailee näitä leivänmurusia, niin yhtäkkiä ripotellen alkaa tapahtumaan tämmöisiä ilmenemään painajaismaisia visioita, tämmöisiä välähdyksiä. Joo, välähdyksiä joko niinku haamuista tai menneisyydestä, tai onko kenties onko nämä ennen näkyjä. Niin. Sitähän me ei oikein tiedetä. Sehän siinä on, että tämän tarinan kerronnan yksi hienoimmista elementeistä tässä sarjassa on nimenomaan se, että tässä ei heti ruveta selittämään asioita yhtään se enempää, että siinä justiinsa näitä vaan näytetään katsojalle ja sitten tosiaan se, että joko katsoja itse rupeaa rakentamaan siitä, että onko nämä nyt ennennäkyjä, onko nämä niin kuin painajaisia, onko nämä jotakin koettua aikaisemmin vai mitä ja sitä pikkuhiljaa tasaisesti rakennetaan siinä. Nyt kun mä en oikeasti nähnyt tätä sen jälkeen, kun tää on silloin killinä ja jättänyt niin sanotusti henkiset arvet silloin aikanaan, niin nyt vasta näin tän uudestaan ja mun täytyy ihailla siis kuinka hyvin käsikirjoitettu tää on. Ja mä sanon tän ihan vilpittömästi. Tää on 3 tuntia, tässä on 4 jaksoa. Tää ei missään vaiheessa tunnu pitkäveteiseltä. Me katsottiin yhdellä istumalla tätä. Siis helppo katsoa ja siis sellainen kuinka hyvin tää rakentaa tätä tarinaa ja myös tää toteutus ihan ensiluokkaista. Siis mä voisin kuvitella, että kun tää on televisiotuotanto, MTV-tuotanto, tää ei ole mikään ihan älyttömän isolla budjetilla tehty, mutta tässä just tulee se sillain hyvin ilmi se, että kun suunnitellaan hyvin ja kun kerrotaan hyvin, niin jumalan kautta sillä pääsee pitkälle. Ihan oikeasti, joo. Siis se, että tässä sokea otallaankin näkee tästä keksinnöstä hittoviekä. Kuvat on oikeasti, näitä on suunniteltu. On suunniteltu. Siellä on keskellä kirkasta päivää on ulkokuva, jossa yhtäkkiä piirtyy varjo talon seinään ja tällä viisi, että okei, hetkinen, tuo ihmisen varjo tuossa talon seinässä, se näyttää todella epäluonnolliselta.
Eli toisin sanoen se on rakennettu sinne tahallaan. Miksi? Joo. No sen takia, että se nyt tukee tätä kohtaa. Joo, ja siis niinku Ismo Sajakorpi, se on selvästi katsonut Hammerinsa ja siis kaiken maailman Night of the Living. Ja edelleen mä väitän, niinku siinä missä toi merkitty, niin oli vähän niinku tosta, otti Carnival of Soulsista juttu, niin myös tää Painajainenkin. Lajissansa joo. Kyllä. Ja sit se oli se yleensä kulttuurikoktaili-juttu, missä luki se, että tää justiin Sajakorpi, niin se oli suunnitellut pitkään semmoista ennennäkijätarinaa. Ja sitten se on nähnyt tuon Cronenbergin, eli Stephen Kingin kirjan perustuva toi Dead Zone. Ja sitä ei saa, että on ihan samalla mitä mä oon suunnitellut. Mutta tässä näkee, että tässä on vaikutteita niin siitä. En tiedä varmaan sen omasta tarinasta sitten siinä. Mutta siis semmoisia niin välähdyksiä, fläsäreitä siitä. Jotain tapahtuu tai on tapahtunut. Helvetin hyvin rakennettu. Ja siis tässähän on niinku, ainakin nämä pari ensimmäistä jaksoa, niin niissä ei kauheasti edes ole dialogia. Ei, siis se ei muuta kuin se pakolliset ekspositiot siellä sun täällä ja niin edes poispäin. Niistä on sanottava se, että vain ja ainoastaan yhden kerran pisti niinku silmään tämä, että no niin, nyt sinne puhuva pää selittää auki tätä, että kuka sinä olet, mitä me ollaan täällä tekemässä ja niin edes poispäin. Yhden ainoan kerran 3-tuntisen TV-sarjan aikana, niin se on aika hyvää kirjoittamista, jos vaan kerran käy. Täydentäisin vielä tähän 3-tuntisen suomalaisen TV-sarjan. Sekin. Joo, siis, tää on ihan täysin mun mielestä poikkeuksellinen. Okei, mä en voi väittää, että mä olisin kaikkia 80-luvun sarjoja nähnyt suomalaisia sarjoja, mutta mun mielestä siinä kastissa, siinä niinku seurassa, missä tää on, niin tää on ihan täysin poikkeuksellinen. Siis siinä mielessä, miten tää rullaa, kuinka niinku omaperäinen, siis Suomen mittapuulla tää on. Tää on todella uniikkia kamaa siinä suhteessa. Tämä on niinku tosiaan psykologista kauhua käytännössä katsottuna. Ihan niinku silleen Joo, tämmönen niinku yliluonnollinen mysteerielokuva. Niin, että tarinankerronta, kuvankerronta, kaikki tämmöinen on otettu käytännössä katsottuna. Joo, kyllähän siinä nyt on katsottu amerikkalaisia ja eurooppalaisia kaimoja, kumppaneita ja niin edes poispäin. Ja vähän otettu inspistä sieltä, mutta se on nimenomaan, kun se on otettu sillä tavalla, että ei pöllitä suoraan, vaan että no okei, nyt mä oon nähnyt nämä ja mä haluan tehdä jotakin samanhenkistä, mutta silti täysin omaa. Joo. Ja siinä suhteessa tämä on hyvin, hyvin poikkeuksellinen teos, että tosiaan tämmöinen selkeästi ulkopuolisista vaikutteista ammentanut, mutta silti uniikki teos. Ei tule ihan joka päivä vastaan. Ja siis silloin, että tää on niinku, se alkupää on tässä niinku, varsinkin tätä kummittelukauhua, mutta mä tykkään siitä, kun tää heittää twistin kehiin siinä sitten. Niinku, ja se ei ole mitenkään sellainen, haha, gotcha, vaan pikkuhiljaa se alkaa rakentua sen hahmon mukana se, että tää päähenkilö alkaa pikkuhiljaa ymmärtää se, ja samalla katsoja alkaa ymmärtää. Ja se ei mitenkään ole niinku sellainen niinku hiero sitä naamaa, vaan pikkuhiljaa avautuu, kuten terälehdet konsanaan niin siis tää juttu. Tää on yksi semmoinen elementti, mitä mulla on niinku ikävä jumalauta niinku elokuvissa, TV-sarjoissa ja tämmöisissä, että luotetaan siihen, että katsoja ei ole täysääliö. Kaikkea ei tarvi vääntää rautalangasta ja hieroa naamaa ja olla sille, että kato kuinka helvetin nokkela minä nyt olin, kun minä tein tämmöisen jutun. Ei, anna sille aikaa, anna se tulla rauhassa ja näytä, älä kerro ja luota siihen, että kyllä se katsoja sen tajuaa, kun se ei ole loppujen lopuksi, vaikka puhutaan nyt psykologista kauhusta, niin tämä ei ole vaikea teos. Tämä ei todellakaan, ei ole mitään mallia niin kuin David Lynchin kamaa. Että, ei todellakaan, tai siis leiki millään aikatasoilla, siis sen verran enemmän kuin sen, niin kuin, mitä on välttämätöntä sen niin kuin näiden näkyjen tai näiden kohdalta, mutta niin kuin, ei niin kuin sanota, joo sitten. Kyllä tämä tiedät, että nykyään ei voisi mitenkään niinku kertoa näin lineaarisesti tätä, että siis niinku, pakko niinku, että sitten tässä jaksossa tämä sijoittuukin koko ajan niinku tuntia ennen mitä tässä tapahtuu. Siis ei ole mitään tämmöistä kikkailua. Mä yritän sanoa, että tämä on aika puhdasta tarinankerrontaa kyllä. On ja siis tietyllä tavalla hirveän hauskaa, että tosiaan lähemmäs 40 vuotta vanha TV-sarja ja itse asiassa mä tähän väliin heitän sen, siis kun me nyt nauhoitetaan tätä, niin viikko tästä eteenpäin, 3. päivä 12.88, niin tää esitettiin ensimmäinen jakso, eli 36 vuotta. Melkein on nyt sitten että nämä 2 sälliä tässä. Entiset Pertit on puhumassa tässä sitten tämmöisestä. Mutta joo, siis tosiaan se, että mitenkä niin kuin melkein 40 vuotta vanha tämmöinen sarja, niin tässä esimerkiksi näkyy jo todella paljon semmoisia elementtejä, mitä on ruvettu myöhemmin käyttämään hyväkseen Nordic Noirissa ja kaikessa tämmöisestä, kun siitä tuli muutama vuosi takaperin tosiaan
iso vientituote, että jahas pohjoismaalaisia kyttäsarjoja ja muita vastaavia, kysyntää on maailmalla ja tälleen. Ihan samat sapluunat on jo tässä melkein 40 vuotta aikaisemmin, mutta aika paljon uskottavammin tehty. Kyllä. Että niinku hahmot on ihmisiä, niillä on inhimillisiä puutteita, mutta joka toisella möllillä ei ole niinku jotakin semmoisia rampauttavia henkisiä ongelmia, että se olisi pitänyt olla laitoksessa jo 15 vuotta. Aivan. Ja siis nimenomaan Eero Melasniemi, eli hyvät herrat, jos joku sen muistaa sen sarjan, niin Tollo siitä. Ja Kyllä. tässä muuten hassuna fun fact on tässä, että tässä myös kauppaneuvos Paukun näyttelijä toi Matti Tuominen käy niin, ne on yhdessä kohtauksessa. Se näyttelee sen kerrostalon sitä isännöitsijää. Joo, ja sitten, onko se ollut taas ryyppäämässä, kun et muista mitään, niin kuin about vuodesta. Mutta anyway, siis Eero Melasniemi, ihan mahtava näyttelijä. Siis niin kuin sen tämmönen vähän eleinen, mutta silti sä voit se pystyy niinku kuvastamaan sen ahdistuksen, mitä se käy läpi tässä. Ja siis niinku siinä keskusteltiin sen tämän aikana, että niinku, jos tässä on vähänkin niinku kämpmäisempi roolisuoritus, niin tämä ei toimisi välttämättä sillä tavalla. Joo, ja hauskintahan tässä on nimenomaan se, että niinku tämmöistä ilmaisua elokuvassa ja TV:ssä mun mielestä pitäisi niinku tutkia aika paljon enemmän Suomessa, että kun tänä päivänä aikana törmää ihan jatkuvasti siihen sekä katsojana että myös itse tekijänä siihen iäikuiseen mantraa, älä näyttele. Että tee sitä ihan niin kuin vaan plainia, täysin ilman yhtään mitään, älä rupea tekemään hahmoa. Se, että tekee hahmoa, se, että näyttelee, niin se ei tarkoita sitä, että pitää vetää ihan niin kuin sirkusdirektööriksi, että se voi tehdä hyvin. Että niin kuin, nämä on sen millin verran menee tosiaan teatraalisuuteen ja hahmoihin ja niin edes poispäin, mutta se on se pointti, se tukee sitä tyylilajia. Ja tässä todistetaan se nimenomaan, että kun se pysyy handlassa, niin se on oikeasti aika paljon siistimpää katsottavaa kuin se, että puhuva pää 1, puhuva pää 2 ja kaikki vaan puhuu monotonisesti ja vähän ehkä niinku pää kääntyy jossakin kohtaa. Se on sitä näyttelyä. Se on sitä näyttelijää. Mutta myös, täytyy mainita myös Anna-Leena Härkönen, että en tiedä minkä ikäinen se tässä on, mutta siis tosi nuorena. Että sehän oli siellä kissan kuolemassa ja missä kaikessa se nyt on. Oliko kissan kuolemassa? Vai oliko se sekoita? Mutta anyways, se on kuitenkin paljon ollut tuossa niin kuin joka puolella tällä, mutta niin kuin mä väittäisin, että tämä on varmaan se ensimmäisen ainakin niin kuin televisio kautta elokuvatuotantoja, mutta ei ole fakta. Mutta anyways, niin kuin ihan mahtava roolisuoritus, vaikka se ei olekaan niin kuin, ehkä vasta niin kuin siinä viimeisessä jaksossa pääsee niin kuin kunnolla revittelee. Siis se vittumainen bitch. Ja siis niin kuin, tässäkään mulle ei missään vaiheessa tuu niin kuin mieleen semmoinen, että okei, tää on nyt suomalainen näyttelijä ja sen tehtävä on näytellä vittumaista bitchiä. Vaan niin kuin, okei, mä voin uskoa, että tommonen henkilö on oikeasti ollut olemassa. Ihan helposti. Ja sen verran, jos mennään nyt, se on spoileriterritorialle suoraan, että jos et ole katsonut ja oikeasti kiinnostaa, niin nyt kannattaa ehkä vähän hypätä eteenpäin. Mutta siis tämä, kun se paljastuu, että tosiaan että tällä Eero Melasniemellä ja Anna-Leena Härkösellä on ollut suhde, joka on alkanut raskaan ikäeron saattelemana. Toinen on lähemmäs keski-ikäinen, toinen on mitään 16. Niin. Ja tosiaan se menee heti hyvin nopeasti seksuaaliseksi ja läheiseksi suhteeksi. Ja toinen vanha mies rakastuu tähän nuoreen tyttäreen, ihan niin kuin varsinaisesti rakastuu. Se vaan leikittelee täällä. Ja tämä toinen oikeasti käyttää sitä niin törkeästi hyväksi ja leikittelee sen kanssa ja piinaa sitä, koska se näkee, että se toimii ja se kysyy, nauttii että rakastat sä mua? Ja sit se rakastaa mua. Mä voin vähän pelleillä tässä. Kyllä. No rakastatko sä mua? No, mulla on ihan hyvä fiilis tästä. Niin. Kaikkea tämmöisiä. Niin pieniä. Tässä oli muutenkin hyvää dialogia, niin kuin, semmoista kekseliästä dialogia kyllä monessa paikkaa. Ja niin. Entäs tää Johanna Raunio, sä et sitä välttämättä tykännyt sitä? Sanotaan näinpä, että siinä ehkä näki sen, että missi oli TV-tuotannossa. Hän ei ollut ihan niin uskottava paikkapaikoin kuin kaikki muut ympärillä. No en mä ehkä noin raakasti. Siis mun mielestä se oli ihan niinku, siis se oli tosi hillitty roolisuoritus. Ja siis semmonen niinku, tosi niinku... Joo, se pahemmin voinut olla, en mä sitä sano. Vähän niin kuin tämmönen seinäruusumainen suoritus kyllä. Ei se, mun mielestä se sopi tähän hahmoon, mikä se nyt olikaan tässä sitten, niin sopi ihan hyvin tämän persoonaan kyllä. Joo, ja sanotaan näinpä, että ehkä siihenkään ei olisi kiinnittänyt niin paljon huomiota, mutta kuten mainittu, niin tosiaan nämä pienimmätkin roolit oli niin kuin silleen aika hienojen lahjakkaiden näyttelijöiden tosiaan
suorittamia. Niin sitten kun siellä valtameren keskellä on tämä yksi, joka toinen repla on ehkä vähän sinne päin, eikä ihan niin justiinsa, niin se vähän pistää silmään, mutta tämä voi olla myös ihan vaan minussa, että niin. ei se pilaa mitään, se vaan huomaa. Joo. Ja tämähän on, siis mä en usko, että mä oon ainoa tässä, mutta niinku, tämähän on monelle ollut semmoinen niinku, tosi siis semmoinen mieleen painuva, kun on nähty niinku liian nuorena tää. Ja siis niin mullekin, mä muistan, niinku se kertoo siitä, että siis vittu mä oon 45, mä silti muistan nämä tietot asiat tästä. Ja mä oon nähnyt, mä oon silloin ollut 8-vuotias. Mä oon just muuten täyttänyt silloin 9 vuotta, kun tää on alkanut. Niin, mutta anyways, ja siis vieläkin tänäkin päivänä niin nämä on hyvin rakennettuja nämä jännityskohtaukset. Ja osittain siis, no eihän tämä nyt sillain pelottavalta tunnu, mutta niin kuin, kyllä tässä on paljon tämmöisiä creepejä hetkiä kyllä. On ja musiikki. Kyllä, ja se musiikki on kanssa niin kuin silleen jännä. Joo, häiritsee. Siis semmoinen kakofoninen, niin kuin se on viulumusiikki. Niin kuin, ja melkein koko ajan, varsinkin ekoissa jaksossa, niin kuin melkein kyllä. Koko ajan tämmöistä niin kuin hyvin häiritsevää. Joo, ja hirveän mielenkiintoinen, että se oli just semmoista musiikkia, että en mä ikinä en laittaisi levyä soimaan. Kuuntelenpa tätä nyt tässä puoli tuntia. Mutta sitten kun sä näet sen tämmöisessä kuvastossa, niin se on silleen, että no okei, tää tukee tätä kaikkea, eli siihenkin oli nähty vaivaa. Ja myöskin se voidaan sanoa tähän niin kuin periaatteessa heikkous, mutta mikä tukee tämmöistä, niin kuin tää on kuvattu videolle. Niin sen aikainen videotekniikka, jos siellä nyt, ne jotka tietää mistä me puhutaan, mutta silloin kun kuvataan tällä vaikka ja siellä jotain valopisteitä, niin siitä jää semmoinen niin kuin, tiedätkö, valojuova siihen kuvaan. Ja kyllä. Siis muitakin tämmöisiä niin teknisiä epätäydellisyyksiä. Ja kaikki nämä tukee siis sitä, että tuntuu siltä, että okei, tää on vähän jotenkin kummalla. Tässä on jotain vikana, mutta mä en oikein tiedä mitä. Ja siis se tukee tämmöistä niin kuin jännittävää tunnelmaa kautta linjan siis koko ajan. Se, että tyyliin tyyppi lyhtykädessään tutkii autiota taloa ja yrittää selvittää, että mitä täällä on tapahtunut ja kaikkialle minnekä hän kulkee ja kamera seuraa perässä, niin jää sitä lyhdystä sellainen pitkä valojuova. Et siinä on koko ajan vähän tämmöinen eteerinen fiilis ja sitten pimeydessä ajaa auto pihaa hiljaa, että auton valoista jää semmoiset juovat. Joo. Kaikkea tommosta. Ja tässä on hyvin semmoinen tietyllä tavalla just goottilainen fiilis. Niin, sä sanoit hyvin tässä kun katsottiin, että siis Fingoth. Niin, Finnish goth. Fingothia. Niin, eikö se on American goth ja sitten mitä kaikkea gothia on, niin miksei voi olla Fingoth? Miksipä ei. Tässä on vähän semmoinen goottilainen fiilis, että se niin kuin kumminkin goottilaisuus kumpuaa melankoliasta ja vanhasta maailmasta ja tämmöistä pysähtyneestä ajasta ja tälleen. Sitä tässä kyllä on. Ja vaikka tää on niin kuin 88 tuotanto, että niin kuin silloin modernit asiat näyttää tänä päivänä vanhentuneilta ja tälleen. Mutta kun tässäkin on tosi paljon kuvastoa kaikista maitolaitureista, hylätystä huvilakartanoista ja kaikista tämmöistä vastaavasta. On niin kuin maakellaria on ja maakaivoja. Kaikkia semmoisia asioita, mitä tuohon aikaan jo oli niin kuin vanhan maailman juttuja. Ja ne kaikki kuvataan kumminkin todella niin kuin sielukkaasti ja persoonallisesti, että niillä on jonkunlainen osa siinä universumissa, niin siitä tulee vähän semmoinen tietty niin kuin haikeamielisen goottilainen fiilis. Niin, nimeäpä joku toinen vastaava suomalainen tuotanto. Top of my head niin ei tule heti mieleen, niin. Että kyllä entä varmasti siis, jos oikein etsimällä lähdetään ehtimään, niin jotakin löytyy, mutta ihan heti ei tule mieleen. Ja, siis tällainen top of my head, niin kyllä mä sanoisin, että siis tällainen niin kuin mysteeri-trilleri jännärinä, kyllä tää on niin kuin ihan parhaimpia suomalaisia, mitä mä oon nähnyt koskaan, että niin kuin, okei, jos joku on parempi ja mäkin tykkään sitä enemmän, niin mä en nyt tällä hetkellä keksi sitä. Ja siis sillä lailla, että niin vaikka en välttämättä ole tällainen ylin ystävä, siis tämmönen mysteeritrilleri. No joo, kyllä mä tykkään, mutta niin kuin, ne täytyy olla tosi hyviä. Ja tää mun mielestä ylittää sen thresholdin kyllä mulla, että ne on tosi hyviä ja hyvää tunnelmaa. Ja niin kuin, sakeli, että on onnistunut monellakin tällainen niin kuin saralla kyllä. Kyllä tää niin kuin ansaitsee ihan suitsutuksen osakseen ja vakavamielisen suosituksen kaikin mahdollisin puolin. Ihan samaa mieltä. Ja kyllä mä annan, siis helpot 4 tähteä kyllä. Helpot 4 Sama homma. Merkitylle annoin 4, niin annan kyllä tällekin ihan hands down. Että
Kyllä tämä on semmoinen kombo, mikä kannattaa tsekata. Ehdottomasti, jos tulee vasta. Mutta eikös Ismo Sajakorvalla ollut muitakin kauhuaiheisia tuotantoja? Vähän sen. Sanomattakin on selvää, että tämä oli ensimmäinen kerta, kun mä katsoin tämän soittorasian, mutta kysymyksessähän on siis MTV3 tai MTV-mainostelevision tuottama jännityssarja vuodelta 1974, eli samana vuonna kun Letterface iski kankaalle sitten, mutta Suomessa tehtiin vähän erilaista viihdettä sitten kyllä. Kyllä. Ja ehkä vähän tämmönen camp-henkinen juoni tässä, mutta toteutus on kohtalaisen hyvä. Joo, siis sanotaan näinpä, että itse juoni, niin siitä voidaan olla montaa mieltä, onko se niin sille varsinaisesti camp-henkistä silleen, jos objektiivisesti katsotaan, koska jos me tsiikataan tuon ajan niin kuin tämmöisiä thrilleri, jännäri, agenttihommia tai muita vastaavia kansainvälinen konfliktityylisiä salahommia ja muita, niin ei niistä yksikään ole kovinkaan niin kuin sisällöllisesti, juonellisesti fiksumpi siinä suhteessa, että samanlaistahan se on meininki, että no niin, nyt tämä yksi mystinen järjestö kidnappaa tämän yhden tiedemiehen ja sitten halutaan tällä tehdä sitten vähän kyseenalaisia luovutus- ja panttivankihommia tuolla niin kuin maailmalla sillä erotuksella, että tässä ei ehkä sanota ääneen, että kuka on tämä mystinen idässä vaikuttava instanssi, joka voisi olla kiinnostunut kaappaamaan länsimaalaisia tiedemiehiä. Se jostakin kummasta 70-luvun Suomessa jätettiin mainitsematta. Mutta tarinahan käynnistyy siitä, kun tämä ensimmäinen jakso, tässä on 3 jaksoa. Ja ensimmäinen jakso oli paketti Amsterdamista, niin saapuu paketti Amsterdamista ja sitten kun tämä äijä, mikä on tulossa hakemaan sitä pakettia, niin tapaakin siellä, että hetkinen, täällä on perinnönjako menossa. Ja joku onkin myynyt sen sitten jo tämän paketin. Tai siis paketissa olleen soittorasia. Joo, siis siinä kävi tälleen, että tosiaan tämä tyyppi, joka oli tämä Suomen Connection-henkilö, niin hänestä olikin sitten aika jättänyt tällä välillä ja siellä oli perikunta sitten vähän niin kuin haaskalla pistämässä lihoiksi omaisuutta. Ja kohtalaisen nopeasti. Kaveri sillä tuo sitten antiikkisen soittorasian sinne ja ilmoittaa vaan Lontoolla, että tosiaan tämä kuuluu teille ja poistuu paikalta ja omaiset jää raapimaan päätä, että no mikä ihme tämä on. No tää on tätä antiikkiromua, mitä täällä on nurkat täynnä. Huutokauppaa vaan kaiken muun kanssa ja myöhemmin tulee sitten tämä toveri etsimään sitä sieltä, että tänne piti tuoda joku soittorasia. No ne on kaikki myyty jo. Joo, siitä alkaa vyyhti. Tämmönen leidi kuin Irma Alanko sitten ostaa sen 40 markalla sitten ostaa ja tarkoitus on antaa se lapsille lahjaksi sitten, kun ne on lähdössä yllätysmatkalle tai yllätyslomalle sillä lailla, viedään perheen isukki, viedään vähän rauhoittuun Turun saaristoon sitten, että synttärireissulle, kyllä. Sitten käykin niin ikävästi, että tähän soittorasiaan ei muistettu antaa avainta. Eli siis sitä kahvaa, millä sitä soitetaan tällä. Ja siitäkö tämä kalapalikki alkaakin sitten, kun se äijä sanoo, että no niin, mä menen käymään siellä huutokaupalla. Ja sillä välin se on murhattu se huutokauppameklari. Ja sitten se mummeli, mikä saapuu siihen paikalle, oliko se vaimo? Se sihteeri. Niin, sihteeri. Ja se luulee, että kun se kokeilee sitä ovea, se äijä, joka oli tuossa hakee sitä kahvaa sinne, niin että okei, se on varmaan murhannut sen. Ja sitten kytät alkaa etsiä tätä oliko se Pentti Alanko? Pentti Alanko. Pena. Kyllä. Pena. Joo, se vaimolle Pena. Ja ne kytät alkaa etsiä Penaa sitten, joka on täysin tietämätön, autuasti tietämätön tästä niin kuin kaikesta sekaannuksesta, mitä siinä on. Ja ymmärrettävistä syistä toki. sitten Penalle tulee yllättävä business-palaveri baarissa ja se joutuu niin kuin sanoo perheelle, että mä tuun vasta päivän päästä sinne. Mä tuun seuraavana päivänä sitten vasta tänne se saaristoreissu, mutta kun se ei tiedä tarkkaa osoitetta sinne. Niin se oli vaimolla mukana ja vaimo jätti sen kotiin, mutta sitten tosiaan tämä tyyppi, joka etsii sitä soittorasiaa, niin löysi sen ensin. Joo, siis tää on, kuulostaa varmaan monimutkaiselta ja kyllähän tää vähän on. Ja siis tämmönen vähän kummallisten tapahtumien summa tää. Niin. Ja tossa kun katsottiin, niin naurettiin sitä, että siis tämmöstä nykyään ei voisi, tämmöstä ei voisi tapahtua, koska ihmisillä on niinku kännykät, mitä varten ne niinku kommunikoi toistensa kanssa. Että joo, ilmoitelkaa missä te ootte, niin mä tuun sinne, mutta kun tohon aikaan niin oli pakko jättää viesti jollekin random tyypille, että voitteko ilmoittaa, kun se soittaa tänne johonkin baariin. Niin. Siis hirveän hankala. Sitä luokkaa joo, ja siis tämähän on aivan äärimmäisen vahvasti aikakautensa teos niin siinä suhteessa.
sekä hyvässä että pahassa, mutta pääsääntöisesti hyvässä. Että niin kuin tosiaan, no esimerkiksi just tämä, että tämä aikakausi mahdollistaa juuri tämän, että tosiaan sitten kun meillä on päähenkilöt toimimassa lokaatiossa A ja B, niin molemmilla tapahtuu tosiaan niissä omissa lokaatioissa asioita. Penaa, kuulustellaan ja pidätetään ja epäillään murhasta ja vaimo ja lapset on siellä saaristossa tosiaan ja niitä väijyy sitten tämä soittorasiaa etsivä kaljamainen giallohenkinen herra. Ja näin päin pois. Me seurataan niin näitä kahta tarinaa yhtä aikaa ja molemmat on täysin autuaan tietämättömiä toistensa tilanteesta. Tosi pitkä. Ja molemmat on vaan silleen, että no okei, että no onpa nyt ihme, että se Penna ei siltä soittele. No mikä siellä nyt maksaa? Ja toinen, että no mihinhän ihmeessä ne on, kun ne piti lähettää se osoite tänne, mutta kun ei löydy mistä ja poliisi epäilee, mitä hittoa, mitä tapahtuu. Siis, okei, mun täytyy sanoa, että niin mä tykkäsin tästä yllättävän paljon, ottaa huomioon, että tämä on 3 jaksoa ja yhteensä se on niin 2 tuntia 15 minuuttia. Että kohtalaisen pitkä määrä tämmöistä tarinaa, missä tavallaan ei ole kyse niin kuin ihan kauhean niin kuin isoista jutuista, mutta mä tykkään siitä, että tämä niin kuin kiristää niin kuin laukkaa loppua kohden, kun paljastuu tämä kidnappausporukka ja sitten meillä on jopa ihan aito toimintakohtaus, niin kuin, joka sattuu siellä se hylätty, se semmoinen joku bunkkerisaari vai mikä se on semmoinen. Se oli joku rajavartiosta tämmöinen hylätty tukikohta. Ja sitten sinne tulee oikein niin kuin näitä poliiseja, onko se sitten rajavartiosta, tuli niin kuin helikoptereita ja veneiden kanssa sinne ja sitten nämä murhaajaporukka tai tämä kidnappaus, joku nimeltä mainitsematon rikollissyndikaatti, jotka jostain syystä tuovat ranskalaisia tiedemiehiä Turun saaristoon, josta se sitten seuraavan paikkaan viedään sitten, mikä on missä jossakin idässä päin, mutta ei nyt sanota ääneen missä. Mutta tämä porukka, just 3 miestä, niin joutuu sitten välien selvittelyyn sitten tämän koko porukan kanssa ja yrittää jahdata tätä perhettä ja tällä. No siis mä en oo niinku mikään 70-luvun suomalaisten televisiosarjojen asiantuntija. Mä en voi väittää, että mä kauhean monta olisin nähnyt näitä, mutta mä voin väittää, että tää oli kohtalaisen mun mielestä hyvin tehty. On. Ja siis niin kuin sanottu, tää pitää pihdeissä ja tää on oikeasti kuvallisesti mielenkiintoisempi, mitä mä odotin. Joo, siis tässä näkyy se, mistä puhuttiin jo aikaisemmin parinkin otteeseen, että Sajakorvella oli tosiaan ihan alkumetreiltä asti se ymmärrys kuvallista kerrontaa kohtaan. Tässä on esimerkiksi tämä huutokauppameiklarin murhakohtaus, joka on tehty ihan vaan 3 kuvalla, 2 leikkauksella. Mutta se rytmitys on siinä ihan niinku, ja kompositiot ja kaikki tämmöiset, ne on ihan maailmanluokan tasoa niinku siihen nähden, että siis, mitä hittoa, kaveri on oikeasti katsonut elokuvansa, opetellut mitenkä tämä pitää tehdä, että se dynamiikka toimii siinä ja osannut toteuttaa sen beat by beat ihan tosta noin vaan. Joo, ja sitten nämä niinku takaa jo näillä moottoriveneillä tällä helikopterit lentää. Siis tässä on monta niinku liikkuvaa osaa. Tämä kaikki toimii tosi hyvin. Niin. Siis mä en muista toista niinku vastaavaa vertailukohtaa Suomesta tähän aikaan, mikä olisi tehnyt. Ei niinku TV-sarjoista ainakaan. Niin. Että kyllähän niinku Matti Kassila tosiaan jo 50-luvulla teki tuon henkisiä toimintakohtauksia Komissario Palmuissa ja muissa elokuvissa, mutta silleen varsinkin TV-tuotannoissa niin en edes tiedä, onko muita. Jos on, niin fine by me, mutta kertokaa ihmeessä. Ja tosiaan se, että ei niistä ainakaan ihan liikaa puhuta. Uskoisin, että olisi tullut vastaan jossakin vaiheessa, niin kuin nyt esimerkiksi tämäkin tuli vastaan ja näin päin pois. Mutta toinen, mikä nyt on, täytyy sanoa ihan oma mielipide tästä niin kuin mieltymyksen kohdan, niin tämä on ihan mahtavaa ajankuvaa tässä. Siis se, että niin kuin, monesti tuntuu, että niinku, ihan niin kuin katsoisi jotain vanhaa valokuvaa, tiedätkö, kun on kuvia Helsingistä ja Turusta, siellä on niinku sen ajan muotia ja siellä on sen ajan niinku, tiedätkö, varsinkin autokantaa, mikä on enimmäkseen ruotsalaisia ja venäläisiä autoja. Kyllä. Lisäksi niin nämä kaikki rivitalot ja nämä tämmöiset, niin tulee jotenkin hirveän nostalgisia niin fiiliksi, että ei se kauheasti erilaista niin 80-luku näyttänyt siitä kyllä. Se on ollut kumminkin suhteellisen lähellä. Niin, mutta niin siis hienoa ajankuvaa kyllä ja siis myös niin tämä ihmisten puhetapa niin kiinnitettiin huomioon siihen, että niin aina kun jostain puhutaan, että
kalastaja Eino Elbergi tai joku tämmöinen. Aina on pakko sanoa niin kuin hänen ammattiinsa, kun puhutaan jostain henkilöstä. Ettei mene sen toisen saman nimisen kanssa sekaisin niin, ja siis niin kuin, että... mä en tiedä, oliko se kauhean yleistä 70-luvulla, mutta niin kuin sen mä tiedän, että se ei ole kyllä kauhean yleistä. Näin niin kuin 2024 ei nyt ihan liian ainakaan, ei. Niin. Mutta niin kuin siis kaiken kaikkiaan niin kuin viihdyttävä parituntinen kyllä, ja jos sua kiinnostaa niin kuin tämän henkinen zeitgeisti, niin kyllä tämä kannattaa katsoa. Joo, ja siis tämä on siinä, missä niin kuin tosiaan nyt esimerkiksi justiinsa merkityssä ja painajaisessa, siis niissä näki vahvasti tosiaan vaikutteet, että mitä on katsottu, kun niitä on tehty ja tälleen. Niin tässä näki tosiaan selkeästi se, että tässähän on hyvin Hitchcockilainen asetelma silleen, että aivan. Ja myös sitten tuon verran just se Giallo-aspekti, joka nyt tietysti Giallo oli vähän niin kuin Hitchcockin apinointia ja anyway, pointtina lähinnä se, että tosiaan just niin kuin selitettiin alussa, että mitenkä vähän niin kuin se kuulostaa auki puhuttuna monimutkaiselta se juonirakenne. Mutta sitten itse katsoessa niin se ei ole niin monimutkainen, etteikö siitä pysyisi perässä. Joo, siinä toki tapahtuu todella paljon, just niin kuin Hitchcockin elokuvissa. Että se on aina se tosiaan se normaali tavan tyyppi, joka sekoittuu johonkin tämmöiseen kansainväliseen agenttikonfliktiin. Ja sitten lopussa hänen perhe tai joku muu tärkeä on uhattuna ja hän joutuu olemaan sitten se driving force, että tämä saadaan tämä vyyhti tosiaan purettua. Se on niinku yli puolet Hitchcockin jännäreistä perustuu tuohon täysin samaan kaavaan. Ja sitä toteutetaan tässä ihan niinku siinä suhteessa beat by beat, että tosiaan on katsottu North by Northwestit ja Man Who Knew Too Muchit ja kaikki muut vastaavat sabotöörit, tämmöiset ihan täysin samat juonikuviot. Joo, ja siis myöskin se vielä lisättäköön siihen, että siis se pitää tässä sanoa, että tämä takakaansi ja etukaansi näyttää, että tämä on mustavalkoinen, mutta siis ihan väriohjelma tämä oli. Ja siis se että verrattuna sitten taas siihen myöhempiin, se painajainen näin, niin tämä on kuvattu filmille. Mä luulta 16-milliselle filmille, niin siinäkin tulee vähän sellaista nyt ajan patinaa. Niin kuin tulee myös 80-luvun videokuvauksessa, mutta kyllä mä mieluummin katselen niin kuin tästä filmikuvausta. Täys filmikuva se kyllä, on. Kyllä se näyttää paremmalta. It's nice. It's nice. It's very nice. Ja niin kuin sanottu, en tiedä miten tämä ränkkäytyy 70-luvun TV-sarjoissa, koska en todellakaan ole niitä kauheasti nähnyt suomalaisia semmosia, mutta kyllä mä tätä voin ihan vilpittömästi suositella kyllä. Joo, kyllä, jos niin kuin tosiaan Suomi-jännäri ja ennen kaikkea tämmöinen ajankuva-jännäri tosiaan vähäkään kiinnostelee, niin kyllä vahvan suosituksen saa silleen, että rehellisyyden nimissä on sanottava, että en laske mestariteoksiksi, en pidä minään niin kuin kaikkien pakko nähdä teoksena, mutta todellakin semmoinen hyvin poikkeuksellinen ja uniikki pala suomalaista TV-historiaa. Kuten oli se seuraava filmikin, minkä katsoimme sitten, elikkäs Ismo Sajakormen käsikirjoittama ja mä en tiedä oliko se ohjaama. Joo, oli myös ohjaama ja myös missä hän näyttelee sitten isoa roolia. Niin, elikkä legendaarinen Kivikasvot ja Lepakkolinna sitten vuodelta 1980. Vai pitäisi sanoa, että oliko se 21. päivää maaliskuuta 1980. Joskus silloin se oli ensin TV-esityksessä. Ensi TV-esityksessä ja siis semmoinen, niin kuin, tiedätkö, monet vanhat parrat muistaa tämän niin kuin legendaarisena Suomi-kauhun virstapylväänä tällä ja nimeltä tiesin, mutta en ollut koskaan nähnyt. Meillä nyt ei ole tässä sitä niin kuin fyysinen kappalana, vaikka se on julkaistu niin kuin siinä jossain Kivikasvot -kokoelmassa. Kivikasvot 1 ja 2 DVD-boksissa, kyllä. Mutta sitä meillä nyt ei täällä ole, mutta YouTubesta sen voi katsoa ja pistän linkkiä tähän videon kuvaustekstiin sitten, jos haluatte itse mennä todistamaan tämän. Mutta Lepakkolinna, helvetti sentään, kuulostaa goottilaiselta. Kyllä, ja sitä se periaatteessa onkin. Se on taas sitten hyvin raskasta, vahvaa Hammer-tribuuttia. Ja tosiaan olisiko tämä ensimmäinen suomalainen mikään teos, missä on hahmot Dracula ja Frankenstein? No siis teoriassa joo, jos Olli Soinion Transvestian tarinoita, niin siinä nyt ei ole Draculaa ja Frankensteinia niin kuin silleen, mutta siinä on hyvin
vahvat Dracula vaikutteet ja vibat. Mitä luulet, oliko kivikasvoilla, niin kun, oliko se lisensoitu oikeus käyttää näitä hahmojen nimeä? Mä rohkenen epäillä. Voimme tietysti olla väärässä, mutta... Voihan siinä se mahdollisuus olla, että jotakin on unohtunut ilmoittaa eteen. Mutta niin kuin se oli sitä aikaa, niin hyvin vaikeahan noita on niin kuin kenenkään niin kuin copyright holderin pysyä perässä niin kuin mistään. Ei ikään kuin sulla olisi joku niin kuin tietoverkko, josta sä näkisit tämmöisiä asioita. Se on, jokaisella pitäisi olla kotonaan se on monta hyllyä käsittävä kirjasto. Mutta anycase, kyseessä on tarina, joka sijoittuu 1865 vuoden uuden vuoden aattoon, kun siellä ollaan Transsilvaaniassa, sitten on semmoinen porukka on siellä juhlimassa uuden vuoden aatto ja sitten ne sai jostain päähänsä, oliko se joku semmoinen double dare tai joku semmoinen, että mennään käymään Draculan linnassa sitten. Joo, ja tosiaan siinä oli se pointteri tosiaan, että Dracula oli tilannut jonkun tämmöisen uuden vuoden seremonian itsellensä, missä oli tosiaan musiikkiesityksiä ja kaikkea, ja sitten kuinka ollakaan, niin heillä sattui nyt mukanaan olevan tämä Maija Littonko se nyt oli näyttelemässä oopperalaulaja. Ja tosiaan niin he hoksasivat siinä, että no okei, että hänhän meillä oopperalaulaja, niin sinä oot sitten sanottaja, sinä oot säveltäjä ja minä olen mieslaulaja. Mennään ja tunkeudutaan Draculan alueelle ja katsotaan, että pitääkö nämä niin kuin kaikki tämmöiset kauhutarinat paikkansa. Ja no kyllähän ne pitää ja huonostihan siinä meinaa käydä. Kyllä, juuri näin. Että siis, niin kuin, en tiedä, että oliko mahdollisesti Suomenlinnassa kuvattu nämä eksteriorit. Aivan varmasti. Joo. Ja sitten kun mennään sisälle, niin se on studiossa kuvattu, mutta siis pointti on se, että Dracula avaa oven ja sitten kun Frankenstein avaa oven, koska niin luonnollisesti Draculan palvelijan toimii itse Frankenstein. Ei suinkaan Igor vaan. Frankenstein, joo. Ja no okei, tää on selvästi tämmönen komediallinen veto niin kuin näistä kauhuhahmoista ja tällä. Ja lisäksi tää justiin, niin kuin tässä on paljon näitä musiikkiesityksiä, mikä tietysti kuuluu ilmeisesti kivikasvojen repertuariin. Joo, tämä viihdeesitys. Tässä on toki just se, että se oli vähän tämmönen operettihenkinen tapaus justiinsa, että periaatteessa melkein musikaali, mutta enemmän sitten opera-tyylinen ja siinä kumminkin oli sitä tarinan kuljetusta niissä lauluissa ja tällä viisiin, niin että se ei ollut pelkästään laulamista sen takia, että hei, että me tarvitaan nyt laulukohtaus, vaan että siinä oli taas kerran vähän niin kuin yritetty ajatella sen niin kuin elokuvan kerronnallisen aspektin kannalta. Ja tämähän on siis tosiaan komedia. Siis ihan täysin komedia. Se, että tämä suorastaan farssi, että ihan tämmöistä niin kuin Abrahams tyylistä huumoria välillä justiinsa, että Ismo Sajakorven näyttelemä tämmönen Jonathan Harker-pohjainen hahmo, niin hän viettää yötään siellä omassa makuuhuoneessa ja pelkää niin paljon Draculaa, että se tulee syömään hänet hengillä, että pukeutuu haarniskaan, että jos mä nukahan, niin se ei voi jyrsiä tämän läpi ja justiinsa kaikkea tämmöistä. Joo, ja se on se pappi ja se toinen näin, jolla sitten ottaa tämän paikallisen, tai se ilolintu, joka heidän mukaansa lähtee, niin ottaa sen väliin nukkumaan ja sitten epäilee toiset, että jaha, mitäs onko teillä jotain naisia täällä huoneessa? Niin, eihän meillä tunnetusti mitään naisia ole täällä. Ei. Taikka sitten. Mutta joo, siis niin kun, tää vähän voi olla se maine, tiedätkö, niin kun, että tää on ollut tosi traumatisoiva niin 80-luvun tai 1980-luvun nuorille. Me ei tiedetä, kuinka monta kertaa tää on esitetty uusintana, varmasti useita kertoja. Wikipedia tiesi väittää, että vain ja ainoastaan yhden kerran olisi tullut 99, mutta mä en oikein usko siihen. Mä vahvasti epäilen tätä. Voi olla teoriassa mahdollista, mutta mulla on itsellä kyllä semmoiset muistikuvat, että mä olisin nähnyt tämän aika paljon nuorempana itse silloin aikanaan. Se on jännä kyllä, että siis mulla on paljonkin muistikuvia, siis kaikista niin kuin Älyvapaa VPK ja sitten tietysti Vesku-showsta ja Soidin menot ja mitä kaikkea silloin näitä 80-luvun hömppäsarjoja oli. Mä en muista niin kuin ollenkaan kivikasvoja. Mutta ehkä niin kuin sä just sanoit siinä, että siis kivikasvot ei ollut mikään sellainen viikoittainen ohjelma, vaan niin kuin siis semmoinen niin kuin muutamia ohjelmia vuodessa. Se oli nimensä mukaisesti, se oli show, eli sitä tuli niin kuin tosiaan, se ensimmäisellä rundilla käsittääkseni sitä tuli just tyyliin muutamia tämmöisiä show-jaksoja per vuosi. Ja sitten tosiaan tämä, mikä vuodesta 80 alkoi tämä toinen tuleminen, niin sitten se käsittääkseni meni vähän enemmän tämmöiseksi, että maksimissaan 2 showta per vuosi ja niitäkään ei tullut kovin montaa kappaletta.
Joo, mutta any case, niin siis on maine sillä, että on traumatisoinut sukupolveen siinä. Ja kyllä mä voin tietyllä määrä ymmärtää niin kun sen verran, mitä tässä on semmoista kuvastoa, mikä varmaan oli ennennäkemätöntä. Että, mutta kyllä nyt sanotaan, että nämä kuvastomahtius on varmaan niin kuin 1 tai 2 minuutin ajalle kyllä. Että, ja siis kaikki liittyy tähän Draculaan sillä kun se tulee vaikka sieltä oven takaa. Tai se verho aukeaa, se on sellainen tällä. Kaikkia tämmöisiä just, että valaistuksella ja leikkauksella tehtyjä ihan hyviä tämmöisiä. Niitä ei ole pilattu millään komediallisella jutulla. Ne ei tapahdu niin kuin laulun aikana eikä mitään, vaan siis ne on oikeasti semmoisia kohtauksia, että wow. Ja sitten just se tyyli, se yksikin viettelylaulu, minkä se vetää sille naiselle, niin se päättyy siihen, että loppujen lopuksi se kaikki tämä tanssiminen ja laulaminen ja muuta, niin se iskee hampaat sen kaulaan. Eihän se nyt veri tirsku eikä mitään ja se leikataan poikki saman tien siihen, kun hampaat iho koskettaa, mutta se, että tuommoinen tulee niin kuin tosta noin vaan tuommoisen kohtauksen jälkeen, niin kyllä se nyt 7-vuotias killi on varmaan oikeasti lauantai-saunan jälkeen niin saattanut vähän paskoa. Joo, ei todellakaan ole semmoista, mitä niin kuin Suomen televisiossa varsinkaan kauhean usein näytettiin. Ja myöskin ne kuvasto siellä sitten näitä tämmöisiä katakompeja, siis näitä tunneleita, hautaholveja, missä ne kävelee, ja siellä näitä ruumisarkkuja. Ja sitten se, että näissä kaikissa arkuissa on meidän nimet, niin kaikki tämmöinen, ja yleensä tämmöinen synkkä goottilaisuus, niin voi olla semmoista justiin, niin mikä jää mieleen. Ja ne ruumisarkussa ja sitten tietysti kun se lyö sille vähän niin kuin seivästä sydämeen, niin sitten tietysti varjokuvassa au! Ei sitä tänään lyö omaan niin peukaloonsa. Niin, no joo, siis se oli tämmöinen komedillinen kevennys, mutta niin kuin kaikki tää tämmöinen kuvasto ja sitten tämmöiset varjokuvat, Nosferatu-tyyliset varjokuvat, niin kyllä mä luulen, että se on ollut enemmän kuin tarpeeksi, että ne on tullut niin kuin pikkuvesseleiden uniin sitten. Kerro ihmeessä, jos sä oot yksi niistä, jotka on sen nähnyt siellä 80-luvulla, kiinnostaa tietää meitä, että niin kuin, mikä siinä oli se traumaattinen juttu. Koska, Joo, ja siis tosiaan, mitä mä oon lukenut juttuja, että yksi kivikasvo perusjäsenistä Georg Dolivo, joka tosiaan tätä Draculaa sitten näytteli, niin on myöhemmin kertonut nimenomaan, että juuri niihin aikoihin, niin kun alkoi skidit tunnistamaan kadulla, niin reaktio oli kuulemma ollut aina samanlainen, että ne jää ensin tuijottamaan pitkäksi aikaa ja sitten kun se huomaa, että ne tuijottaa ja se kahtoo takaisin silmät mulkosena, niin juoksevat karkuun heti kättelyssä. Että siinä on ollut ilmiselvästi tämmöistä niinku sukupolvikokemuksen fiilinkiä niinkin sanotusti. Joo. Mutta niinku, kiistatta niinku semmoinen niinku suomalaisen TV-historian tämmöinen jälleen kerran toinen tämmöinen, vähän niin kuin tämä outo lintu. Siis mä en tiedä, tekikö kivikasvot muita vastaavia juttuja, tiedätkö? Sepä se, että pakko myöntää, että kyllä mua niinku sen verran rupesi kiinnostamaan, että mä haluan ottaa tosiaan edes selkoa asiasta. Että tosiaan jos on tämmöisiä niin yksittäisiä TV-spesiaaleja tullut pitkin 80-lukua ja ne on kaikki tommosia jollakin tavalla uniikkeja tapauksia, niin jos ei mitään muuta, niin antropologisessa mielessä kyllä minun kiinnostuskiikarit ovat päällä. Pitää ottaa selkoa. Joskin kyllä täytyy mua sanoa, että kun noita kattelee, tässäkin katsottiin, kun ne alkaa, niitä lauluja on tosi paljon. Niitä on liikaa. En muista montako niitä oli, mutta kyllä niitä varmaan 10 mahtui tuohon. Se oli 50-minuuttinen jakso, niin niitä oli kumminkin, niitä oli enemmän kuin se 1 siihen 10 minuuttiin. Että, ihan helposti kyllä, että kyllä se vähän on ehkä puuduttavaa kyllä. Ja siis se vittu täytyy sanoa, että niin kuin mä puhuin näistä soidinmenosta ja sakelin joka ikinen viihdeshow, mikä silloin tuli 80-luvulla, kaikissa piti olla aina laulu. Se vitutti mua silloin, kun mä olin skidin. Vittu, aina pitää olla, aina kun sätäällä laulu, niin ketä nää kiinnostaa, vittu. Pitäisikö näitä vitsejä sinne vaan? Mä haluan katsoa sketsejä, eikä mitään, vittu, aina 5 minuutin välein joku laulu saattaa. Kai niitä pakosekin jotakin kiinnosti, koska niitä oli oikeasti ihan kaikissa. Ja vielä tänäkin päivänä periaatteessa. Mä olin sitä Next Generation, joka ei enää kiinnosta lauluesitykset sitten. Vilho oman elämänsä pumkkari. niin. Vaikea nyt antaa kyllä mitään arvosanaa, että siis se on varmasti hyvin nostalginen monelle siellä katsojille, mutta kun toi olisi pitänyt nähdä silloin mahdollisimman aikaisessa iässä sitten. Joo, siis sanotaan näin päin, että no soittorasia saa multa 3,5 ihan sillä, että se on kumminkin, se on tosiaan hyvin uniikki teos ja se on erittäin hyvin tehty semmoinen uniikki teos ja siinä ei ole kumminkaan niin kuin mitään semmoista
mä en keksi sitä valittamista niin kuin varsinaisesti. Totta kai siinä on muutamia asioita, mitkä on vähän ehkä ajan hammas syönyt ja näin päin pois, mutta ei mitään semmoista, mikä niin kuin oikeasti silleen rampauttaisi. Ja siis se täytyy vielä sanoa tästä, että siis tää ei näytä TV-tuotannolta. Se ei näytä halvalta missään nimessä. Se on se hyvä filmikuvaus, se tekee ihmeitä suoraan sanottuna. Vaikka se on laatikko 16 millinen, niin se toimii. Se toimii ihan hyvin. TV-sarja, missä myös on niinku painajaisjakso, mikä on tämmöinen niinku kauhuelementtejä sisältöä, niin ei varmaan kauhean yleistä Kyllä, ja ylipäätään jännityskuvastoa, kaikki ne kasvot ikkunassa, kaikki nämä giallohanskahommat ja muut, niin kyllähän ne menee vähän tälleen, otetaan ensiaskeleita sinne kauhun suuntaan, ja Lepakkolinnassa taas puolestaan, Hammer. Se on se Hammer on hyvin vaikuttava tekijä siellä, ja tosiaan totta kai ei ole sukupolvikokemus mitä onkaan, mutta tosiaan, jos mietitään tälleen objektiivisesti, niin onhan se nyt ihan järjettömän hienosti rakennettu siihen nähden, että se on taas kerran ihan vain ja ainoastaan TV-ohjelma. Yhden ainoan jakson TV-ohjelma. Ja se, että siihen on nähty sitä vaivaa, siihen on oikeasti ollut osaavat ihmiset tekemässä. Ja okei, mä en oo musikaalien ja operettien ystävä, mutta sen verran mä pystyn sanomaan vakavalla naamalta, kaikki laulajat kuulostaa tosi hyvältä. Siis todellakin. Että ne on oikeasti osaa asiansa ja silloin kun se näyttelijän työ on semmoista yliampuvaa teatraalista komediaperseilyä, niin se on justiinsa semmoista ja se on tilauksesta. Se ei ole sen takia, että joku ei osaa. Niin en mä voi sanoa vakavalla naamalla muuta kuin sen, että tosiaan 3 tähteä ihan jo pelkästään sen takia, että se on rakennettu todella hyvin. Okei, en mä jaksa ehkä sitä katsoa uudestaan seuraavaan 10 vuoteen, mutta pelkästään jo sillä, että se on todella hyvin rakennettu. Joo. 3 hyvä kuriositeetti. Ja mä oon ihan samaa mieltä näistä arvosanoista ja oikeastaan niin kun, ei mä nyt yhtäkkiä keksi niin kun kauheasti lisättävää, mitä sä tuohon sanoit kyllä, että niin kun voidaan pistää tästä poikki. Ja nyt tässä oli meidän Ismo Sajakorpi, tämmönen vähän niin kuin bonusjakso sitten ja ehkä sitten tällä just itsenäisyyspäivän tienoilla niin voidaan joskus tehdä sitä seuraavalla kerralla itsenäisyyspäivänä voidaan tehdä sitten joku toinen kotimainen aihe sitten. Jos on jotain ideoita, pistä sinne kommentteihin ja kerro ihmeessä, jos oli jotain sanottavaa näistä soittorasioista ja lepakkolinnoista me kuuntelemme mielellämme ja seuraavalla kerralla sitten jotain taas ihan muuta. Kiitoksia, että katsoit ja nyt se on moro!